And there's like several languages. We are going with the English. And this has voiceover in Finnish. Let's check if there's no. Okay. Probably there's going to be a text. Nobody else can understand Finnish, so there's need to be a text. New game. In the year 1975, a massive natural disaster pushed civilization over the edge. Main continents were drowned by seas. Riots, massive conflicts, and wars occurred. Heavy amounts of pollution spread around from collapsed nuclear power plants and warheads. Homo homini lupus. Children were born mutated or dead, taking their mothers with them. Fathers were walking alone in bitterness and sorrow, driven to cannibalism as food resources slowly ran out. Still, some individuals managed to trust one another just enough to establish groups for a better life. Lapland, Finland. It feels like so much Last Border. 1993 movie. Or Cecil. Oh, this feels like Mad Max. It's a car that runs on batteries. Sain. Toivon reittimerkit löytyy. Lisätietoja tehtävästä. Toivo tietää enempi. Jos se löytyy. Kyllä se löytyy. Okei, siis se snack. Bugs. Toivo is hope in Finnish. Mun pitäisi poistua autosta eka. Ja taas yksi autio huoltoasema. Joka paikka roinaa täynnä kuiviin imetyt bensapumput. Ruosteiset ahneuden monumentit. Mutta kuitenkin jotain, mitä mä etin. Toivon reittimerkit ja hevosen jäljet. Jotakin on vinossa. Mun luissa on semmonen kutina. Okei, Toivo is on the horse. Fishing on rails. Find Toivo. 3 weeks ago community has sent Toivo in same mission that I'm now in. Very good tactic. This locomotive must be important to them. Toivo knows details about the mission and the locomotive. Community leaders didn't tell them to me, so I guess they want me to find him too. He used to travel with a horse and leave red path markers after him. In this mad world, it's good to have somebody trustworthy, so it's important me to find him. We fly the locomotive which utilized nuclear power. Okay. Apparently some kind of prototype hidden in secret location. Community wants me and Toivo to bring it to the base using railroad. Sounds pretty tricky. Well, it would be more tricky to try
Try to drive the train off the rails. Okay, so we are here. Okay. But this is an adventure game. So I suppose... Neiti, sulla on jotain naamassa. Tie päättyy. Se on hitto vie. Just näin, kultsi. Suoraan loputtomaan mereen. Niin kuin kaikki. Feels a bit like Stasis or... Toivon reittimerkit. Okay, so he's... making those kind of markings. Toivon reittimerkit. Okay, normal adventure game. Tuulilasi ja ovet luodin reikiä täynnä. Harvinainen näky. Ruosteinen arkku ilman ruumiita. Lavalla näyttäisi olevan jotakin. Lahtipistoa. Okei, okay, I can take some stuff. Harvinaista. Ruosteinen arkku ilman mätääntynyt. Okei, okay, so apparently this is a bit of pixel hunt. Luckily they have there's outlines of stuff that can be interacted. There's a tree growing from the gas station. Itsepalvelu. Viesti. Miksi on ylös alasin? Siinä sanotaan... Yeah, that works. Odota. Tässä. No, not like she has anything else to do. Can we... Tää tulee sattumaan. Yep. It hurts. Paljon. Yeah. I guess. Yeah. Feels a bit like Kaurismäki movies style. Te pikku perkeleet voisitte lentää mihin vaan. Mutta päätitte lennellä tänne. Onko se samanlaista joka paikassa? Buzzards. Oli mitä oli. Teillä on nyt juhlat. Mehukkaita silmäpalloja. Palleja. Jos
pää on murskana tai räjäytetty haulikolla. Aivoja. Voispa katella tätä maailmaa korpin silmi. What a feast. This kind of tutorial. Ihmiset tuppaa ampumaan tai juoksemaan. Turha moittia. Toimiva ratkaisu, jos tahtoo sinnitellä hengissä. Tää päätti juosta. Hyvä. Helpompi jutella niille, jotka ei yritä tappaa sun. Melkoisesti tyhjiä koiran ruokapurkkeja. Dog food. Yeah, well, that's... Well, it is human edible, technically, and it has pretty long best before time, so... Bessat. Voi veljet, mikä haju. Not a bad idea to eat dog food. Pahvilaatikoita, täynnä vaatteita. Yeah, a bit like Brotherhood. Tykkää koiran ruuasta. A bit like Brotherhood games, Stasis and Kane and what was the see adventure game? Just some time ago. Se on teljetty toiselta puolelta. What's to lock the toilets? Okay, so this is a fast travel. Right, nice. Okay, adventure game, we take everything that we can. Rope. Yeah, I guess that there's something. Suppose we need fuel. Okay, so it's a garage that's locked. Se on lukittu. Maybe there's something inside. Ihmisiä on haudattu tähän. Surkeasti. Mätänevä käsi sojottaa ulos. Do I have a shovel? No, I don't have a shovel. Metallinen luukku lukittu riippulukolla. Okay, I wonder who has the... Metallinen luukku. Ei se auta mitään. Doesn't do any good. Movie logic.
Okei. Looks nice. In, out. Ei siitä tapahdu mitään. Tähän tarvii ekstra työkalun. Mulla on ylimääräisiä työkaluja pakissa peräkontissa. Okei. Ulos. Sisään. Mihin lietää puttu? Työkalupakki. Siellä pitäisi olla lenkkiä vain oottelemassa. Noni. All right. Umpikuja. Tyhjä. Joku on jo tarvinnut mun työkaluja. Looks like a path, but it not that isn't a path. Ah, you can get... Ah, you need to climb up. Yes, let's climb up. Ite rakenneltu antenni. Katto on sortunut. Pudotus on melkein 4 metriä. Ihan kuin haisis savu. Alone in the dark had similar. Okay, that happens. She's good at falling. Ouch. Well. Okay. Normal Finnish life. She's good at hitting her head. Second time in a... Se on täynnä romua. What's in here? The pit. Garage pit. You could find a spanner from there. Probably. Or not. Guy's living under the pit. Älä vain ala nalkuttamaan. Tämä on ihan peruskäytäntö. Tai ehkä se on vain huono tapa, joka valtaa minut silloin, kun tahon vähän huvitella. Tapa. Niin. Toisinhan mie ansotan ihmisiä. Pätkäsen tajun kankhalle, mutta niiltä vaatteet ja raahan ne tielle. Sounds legit. Voiko sinä näkisit, kun et heräät?
Vilkaset ympärille ja juoksee sinne, mihin nenä näyttää niin hopusti kuin kerkiit. Right. Kuulostaa pahemmalta kuin onkaan. Ja tämä on yhtä paska päivä kuin kaikki muutkin. Tulipä jotenkin onnekas olo. Ei tässä onni ole matkassa. Se kun vain teot ja niiden seuraukset. Sinun sinnin ja päättäväisyyden tähän se siinä seisot. Tämä on minun koti tämä paskalaiva. Monenlaista kulkijaa eksyy tänne pyörimään. Se oletko vähän sohasta, niin mulla menee tolokku. Mä en olisi täällä, jos olisi muita vaihtoehtoja. Sitten meitä on kaksi. Sielläkin Kantroon. Mä oon etsimässä jotakuta. Miestä, joka matkaa yleensä hevosella. Olen mie hevosen saattanut kuullakin. Ehkä jopa nähnyt yhden. Ehkä kuukausi takaisin. En mene vannomhan. Minen näjät enää laske päiviä. Onko sulla hajua, mihin se olisi voinut mennä? Jos mie kerron, mistä siihen sen löyvät, niin mie ootan kans vastapalvelusta. No? Totta se sekin tiedät, miten nämä mennee. Minun isäukko tapas sanoa. Kuule siihen poikaa. Tässä maailmassa ei mikään ole ilmasta. Se siitä. Mie se tehin joku aika sitten vasiteen antennin radiosignaalit kuuntelua varten. Mutta siitä tuli turhan pieni. Miten sä sait siihen radion virrat? Mulla oli vanhoja autonakkuja, mutta ne tyhjeni. Sitten mie löysin pienen aggregaatin. Kulunut sytytystulppa aiheutti mulle harmaheja hiuksia. Mutta sen kun vaihto uuteen, niin jo alako pelittämään. Homma luisti rohki hyvin, mutta sitten lopu pensa. Eli... Siinäkö se? Eikäkö siellä pitäisi olla radio? Joko kytketty radiomastohon, joka puolestaan on tunturin lailla. Shelter, in that shelter. Sinun pitää yhdistää ne toisinsa niin, että radio toimii. Enpä tiedä. Mitä jos sun johtolanka on vanhentunut? Se oletko panna nutukasta toisen eteen, niin hopusti sittenkin. Pitää vähän miettiä. Muuta mainittavaa. No joo. On yksi visto äijä ja maanalainen tunni, missä tehdään hämärähommia. Mikä homma vittumaisen ukon kanssa? Vittumaisen ukon. Okei. Okay. Sen nimi on Viljo. Ja asuu keltaisessa talossa pohjoispuolella. Onko sä nähnyt sitä? Have you seen it? Viimeksi kun mie sen näjin. Sillä oli nahkatakki ja maastohousut ja kirves. Miepä piirrehytän sulle sitä kuvan. Ähä. On se aika vittumaisen näköinen. Eikö? Pitää kuitenkin vielä vähän korjata nokkaa. Mitä sen nenälle sattuu? Onnettomuus. Ähä. Mikä mättää? Se vohki multa evästä ennen kuin meiltä meni sukset ristiin. Mä olin säästänyt parhaat viimeiseksi, nautaa ja possua. Kaiken se vei. Sitten mie satuin löytämään hyvän sienimetten. Paha vain, että mulla alkoi tukka tippumaan päästä, kun niitä sieniä söin. Joku paikat on helvetin radioaktiivisia. Ja sama pätee jokken. Ja yeah, itse en sub to the mushrooms. Kuulostaa siltä, että te ette tule kovin hyvin toimeen. Tulemme kuolettavan hyvin, vaan ei kukaan täydellinen ole. Maailman kusinen paikka. Kaikki me teemme hirveä asioita. Se on meidän todellinen luonto. Yhteiskunta ja säännöt, ne on vaan pitäneet meidät ruovussa. Ja nyt on kaikki säännöt, tieshän. Kaikilla meillä on omat taakkamme, ja se hinta meidän on maksettava siitä, että pysymme elossa. Minempiä sitä minhän. Niin, tiedän. Muista siepittää sitä silmällä. Äläkä anna sen hämätä.
Okay, X, I have used all the options in here. Kerro siitä tunnelista. Tällä erää se on ainut järkevä reitti joen pohjoispuolelle. Me luulen, että se on ollut jonkin sortin huoltotunneli. Se on ollut pimeänä vuosia, mutta joku aika sitten siellä syttyi valot ja ne on palanneet siitä saakka. Siinä on kaksi huoltoluukkua, yksi pohjoispuolella ja yksi tällä puolella. Me panin lukon siihen tällä puolella olevan. Tässä on sulle avain. Sillä siis saat se lukon auki. Okei, okay, now we can get. En mä tarvi sitä enää. Et sun kanssa ole mennyt rikkomaan sitä. Kind of did. Aikamoinen kylttiteline sulla tuossa pihassa. Tossa tyvärässä on kyllä sitä jotakin. Mistä se löytyi? Otin lainhan kaverilta. Voiko kuolleelta lainata? Mistä mä löydän suojan numero 4? Se on louhittu tunturin sisään. Se ole ku seurata raitheja. Sulla on verinen vasara lattialla. Okei. Mie sain jäniksen loukkuun ja murskasin vasaralla sen naaman. Piruläisillä oli sinniä. Melkein puri minua. Taistele tai pakene. Niin se menee. Mikset sä käyttänyt puukkoa? Vasara tuntui jotenkin hyvältä käteen. Pitähän nää sun jutut paikkansa. Mistä sä puhut? Miehestä. Ei. Kyllä mä luulen, että se oli se. Se oli kattelemassa jotakin tai jotakuta. Veturia. Ei. Ihmisiä. Ihmisiä. Ei täsmää. Toivoksi se taisi ittiihän kuttua. Ehkä se tosiaan oli täällä. Hei, tuo on mun työkalupakki. Mie vähän vilikasin sitä siun vehettä. Ötökäin piike ja kaikki. Mä rakentelin sen ite. Hoksasin, että sulla on työkaluja auton perässä, niin tuumin, että voiskohan niitä hetkeksi lainata. Häätäis korjata tätä moottorisahaa, ja mie sanon, että päivä muuttuu heti paremmaksi. Isä ruukas sanoo, että onni tulee pienistä asioista. Mitä sä ajattelit tehdä sillä? Se kuvain sahata ympärinsä. Chainsaw. Yeah. Is he going to change all people? Oot se siellä kyllä tolisko. Tiedätkö mitään ruumiista, jotka on haudattu joen lähellä? Väkiä tuuskahteliko kerpästä kaamuksen aikana? Kevätkö tuli ja lumi suli, niin paljastui kaikki ruumiit. Mie pidin, että parempi haudata ne pois silmistä. Seuraavan kertaan. Esko lives under a gas station and seems to be annoyed with all the people coming and going. Is he missing dropping? Claims that he can tell where to find Toivo if I do him a favor. He wants me to somehow access the shelter number 4 and contact his radio to the radio tower on the top of the field. Tough task, but I don't want Toivo by myself. Esko might be a best chance. Pitää koittaa jotain muuta.
I hope she doesn't hit her head again. Okay. Small enough to fit in pipes. Some games have a adventure have a problem that you need to do one thing like several times, but in this game there's at least a good indication that hey, what you are doing is actually having a good effect. So are we in the shelter? Suppose we are. Generaattori 1. Generaattori 4. Generaattori 3. Generaattori 2. Se on jonkinlainen lukko. Three, two, one. Three, two, one. Three, two, two, six, oh, one, 60. Okay. Se on jonkin. Okay, then what? That could be error message. Peukkusääntö. Ei turvassa. Turvassa. Right. Hätävirtakartta. Siitä näkemiin sektoreille sähköä voi ohjata. Kakkossektori. Nelossektori. Kolmossektori. Kutossektori. So number two sector is energized. Now probably number two sector. Probably. So. Kuivakäymälöitä. Oh. Allas ja suihku. Tää paikka on kuin 5 tähden hotelli. Yeah. Seems like it. Okay, so you get
it is actually a path to somewhere. Sytytystulppa. Okay, let's try this out. We have a power, so it should T1. Sector 2, okay. Sector 3 notifications, Sector 3 warning. Please wait. Telemac. Telemac was actually a real Finnish computer. It was like build yourself a computer kind of set. In the end of 70s. '81, okay. Insert floppy disk into the drive. Okay, so we can get a security tokens. Oh, it's a kid. So one is 3T1, okay. Get this only setting that makes any sense. Sector 3 error. Power cables are damaged, unable to deliver current. Power cable stored in Sector 3, generator stored in Sector 4. Sector 6 is highly radioactive. That's a lot. Well, depending on what time unit are you getting that. Well, it's a millisievert. Well, it's still a dose. I need to find a floppy disk if I want to get to the bunker. Nelossektori. Kolmossektori. Kutossektori. Kakkossektori.
It is interesting, but... Okay, now I see the place. So it's this place. H10. Other kinds of bunkers as well. Anything else we can get from here? Floppy disk maybe? Toivottavasti nämä dokkarit selventäs vähän, mikä tää paikka on. Maanalaisen vesivoimalan prototyyppi hätätilanteisiin. Okay. Suunnitelmiin kuului myös rautatien rakentaminen pohjoiselle Jäämerelle, kun jäät alkoi sulamaan. Ei mitään vetureista. That's the sixth sector, I think. 4-4-3-2-0-1. I wonder what the 0-1. Yeah, that's the 0-1. So 3T1 is kids location. Lerppuasema. Yep. These two are at least working. Apparently this game should have like several ways to do things. Like with the lock. I hope she doesn't hit her head again. Okay, that's the place. Suitably violent. Yeah, she opens the lock. It's a dog food light, right? Tyhjä koiran ruokaporkki. Nautaa ja possu. That's the... That was stolen. By the weird guy.
Ouch. She hit her head again. That's the third time in this game. Okay. Is that a memory or... Yeah, eyeball.